Heippa! Ootko sä koskaan keittänyt perunoita näin? Eli kattilassahan mulla on perunoita kuorinen ja muutama porkkana kuorittuna. Ja ensinhän meidän tarvitsisi saada perunat kiehumaan ja sehän meillä hoituu näin. Noin, perunat on lähtenyt kiehumaan ja keitetään niitä 10 minuuttia. Sitten mä ottaa elmukelmuu palasen tohon viereen ja kääritään tää kansi elmukelmu. Noin, perunat on kiehunut 10 minuuttia ja mä oon kaatanut sieltä muuten vedet pois, sinne jäi tommonen puolisen senttiä. Nyt heitetään se tuohon levylle takas, se lähtee vielä kiehumaan, kun se on lämmin. Ja laitetaan tää elmukelmulla oleva kansi tuohon päälle ja nyt odotetaan puoli tuntia. Puolisen tuntia on kulunut. Perunat on kypsiä, porkkanassa on pieni purutuntuma jäljellä. Muistakaa kaataa tuo loppuvesi tuolta pois, kun kaikki on valmista. Näin minä keitän perunoita. Tässä jäi aikaa tehdä kastike, niin mulla on täällä ruoka-annos valmiina. Jos menis juhlapöytään, mä olisin kuorinut perunat tai tehnyt muussia, ne olisi ollut kuorittuna. Tää toimii ihan samalla lailla. Helppo ja yksinkertainen tapa. Tykkää videosta, kommentoi. Hei, näin minä keitän perunoita.